Moikka vaan kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin! Ja anteeksi kun ei ole tullut pitkään aikaa videoita, en ole lopettamassa, taikka edes pitänyt taukoa, mutta syy on siihen siksi, koska ei ole tullut mitään videoaihetta. Ja toinen... Mä en vaan jaksanut. Ja joo, minä vaan suoraan videon aiheeseen. Videon aiheena on LOL Surpriset. Mut joo, mennään suoraan videoon. Ja jos kukaan ei tiedä mikä on LOL Surprise, niin se on semmonen joku hullu. Joo. Mä näytän kuvan, koska mä en tiedä. Mä en niin osaa kuvailla sitä. Elikkä tuolla siellä oli mun LOL Surprise juttua. Se on tuommoinen. Mä en varmaan kun se on tommonen, koska mä avannut sen jo. Ja joo, mennään vaan suoraan videoon. Jos ei kukaan tiennyt, niin se on tällainen se pallo itsestään. Ja voisi häippästä tuolta nyt. No niin. Ja tuo pallo tulee tähän nyt. No niin. Ja ei kun mä mennä suoraan videon aiheeseen. Woo! Ja joo. Mä nyt avaan tätä. Ja eikö no avata tämä ensimmäinen luukku. Mitä sieltä tulee? Elikkä sieltä tuli tällainen tuttipullo. Ja siihen pitäisi laittaa vettä, mutta mulla ei ole tässä vettä nyt tässä lähellä. Että en voi laittaa tähän juuri nyt vettä ja sitten sitä puristetaan. No tää on joku, tänne pitäisi vetää vettä ja sitten puristetaan siinä suuhun. Ja tää on muuten valkoinen ja tässä on jotain kuuskasta tässä päällä. Mut joo, tää ei nyt suostu pystyssä, mutta se on tämmönen kiva. Mä en tiedä mitä nää sitten tässä nämä jutut tässä on, että joo. Se kipitteli sitten tuonne noin. Ja aiku vaapata tämä. Mä pistän nämä kiinni ja sitten vaikka tähän. Mitä sieltä tuleekaan, en tiedä vielä. Oho, anteeksi. Tällainen joku paita. Tämä onko tää joku paita? En mä tiedä joku. Joo. Paita. Ja sori oikeesti tuosta äskeisestä kaverin liikunnasta, jonka se osui siihen menossa. Ja sellaista. Eli tää on joku tämmönen paita, jonka sai täältä auki. Ja tässä on tällaiset värisysteemit. No niin. Eli siinä on tällaiset värisysteemit. Eli tässä on pinkki tällainen. Ja tässä on vähän turkoosia ja täällä on pinkki kaulus. Ja tää pitäisi pistää sen nuken päälle. Ja sori siis niinku äänen sävyys, että jos yhtäkkiä se menee hiljaiselle tai jotain, koska mun editointi on vähän huono, mutta ihan sama. Kun pitkästä aikaa editoinut, niin ei muista miten editoida. Aha, täällä on tää juttu, mutta mitä siellä sisällä? Siellä sisällä tämän kanssa oli tällainen hieno mekko, joka pitäisi pistää sen LOL-nuken päälle. Ja tässä on siis joku ihme tällainen. Mulla ei ole kertaakaan ollut tällaista mekkoa, jos on tämmönen. Mutta hänellä on, en tiedä miksi. Mutta sitten seuraavaan. Tässä nyt on tää juttu, mutta pistetään se hetkeksi tänne näin ja noin niin ja mennään tänne päin, koska meillä vielä käyty tätä läpi. Aukea! No niin, nyt se aukesi. Mitä siellä on? Elikkä siellä oli 2 tällaista ihanaa tohvelia ja voisitko tarkentaa, että nämä näkyisi paremmin videolla. Odottakaa hetki. No niin. Elikkä tässä on tämmöiset jotkut. Onks nää? No, kai nää jotain kultaisia. Joo, nää on kultaisia rusetteja. Ei kun keltaisia, anteeksi. Nää näyttää tässä kaverissa kultaisilta. Mutta muuten nää on tällainen ja tuolla on joku tuommoinen viilto tuolla takana. Molemmissa on viilto takana. Ja sitten seuraavaan jännittäviin kohtaan. Elikkäs vetämään tästä narusta. 1. Ottakaa hetki. 1, 2, 3. No, fail. Okei. 1, 2, 3. Wow. Mä en tiedä mitä tapahtui, mutta nää tästä irtos. Toinen lensi jonnekin kauas, tässä se on. Ja toinen tähän. Että tää ei mennyt rikki, mutta oli niin huvittavan näköistä. Mä yritän korjata nämä kohtat tai joo, videon lopussa. Sieltä se LOL-ukkeli tuli, jee!
täällä se on. Mennään katsomaan mitä siellä on. Siellä on... Pitäisikö tän olla selonnukke? Vai onko tää sen päähine? Juu, varmaan tää on sen päähine. Pistetään se tonne. Ja sitten katsotaan... Mitä? Oh my god. Oh my god. Tätä mä oon siis oikeesti toivonut niin paljon. Oh my god. Mä oon avannut tän jo kerran. Mutta tää on niin ihana, että mä en voi sanomasta oh my god ihan oikeesti. Mä oon aina toivonut tätä. Mä kestää. Okei, en mä kyllä oikeesti huutanut, mut kattokaa. Tää on niin söpö. Oh my god, niin söpö. Mä en kestää. Kamera ylös, no niin, se kyllä hirveästi meni ylös, mutta kattokaa. Tää on niin ihana. Mä haluan räjähtää, mutta kattokaa. Täällä on ihanat silmät, täällä on huulipuna ja kaikkea. Täällä on jotain tekstiä tuolla pepussa. Joo, tulee videon aihe. Lol, mun alla näkyy pepa. No ei tuu. Ja sarjasta on kestänyt 6 minuuttia, tai mun videot varmaan kestää ihan sikakauan, mutta ihan sama. Elikkäs varaudun tähän sotkuun, tässä on nyt vessapaperia, koska tää tulee kastamaan pöydän, mutta katsotaan mitä tämä tekee. Ja unohdin siis sanoa, tämä pissaa, itkee, sylkee tai vaihtaa väriä. Ja yllätys. Ja yllätyksen minä tiedänkin jo, mutta koska olen katsonut videoita, jossa niitä näytetään, mutta mennään vain katsomaan, mitä tämä tekee. En itsekään tiedä, mitä tämä tekee. Mutta sitä ennen mennään tähän monisteeseen. Ja avataan tämä. Avataan tämä. Voupas tää iso. No ei se nyt hirveän iso, mutta tossa on kaikki ne jutut, että tuo vaihtaa väriä. Tuo sylkee, tuo pissaa, tuo itkee ja tuo on se yllätys. Mutta missäsköhän se meidän? Mä haluan nähdä. Meidän taitaa olla tossa. Mä oon pistänyt jo tarrat. Eli tuo sylkee. Ja vaihtaa väriä. Ja toi värivaihto ei ollut. Sille peukut ylös, mutta tuo sylkee on ihan peukut ylös. Koska tuo ei vaihtanut väriä, vaikka mä halusin, mutta ennen kuin vaan mennään vaan katsomaan. Elikkä nytten tässä pullossa on vettä. Ja nytten pistetään tälle sitä vettä. Oho, sitä tippuukin siitä jo. Ja nyt. No niin, ja katsotaan mitä sä teet. Mitäköhän sä teet? Hyi. Haluatko lisää? Mene sen. Haluatko sitä edes? No niin. Kumpi sylkee pidempään? Kumpi ruiskuttaa pidempään vai pullo vai hän? K. Tähän loppu jo. No lol, tämä itse. Vitu vatta. Joo. Puetaanpas tämä. Hyi. Ison kuivauksen jälkeen puetaanpas tälle. No vaikka mekkoilkana. Olipa raskasta siivota. Sitä oli lattialla asti. Ja tässä kamerassakin oli. Pitääkö täällä näin, että sen pylly näkyy? Ottakaas kun mä tungen tän, jos tätä edes saa enempää. No kyllä tän vähän tällätti sai. Et joo.
Sitten mä yritin puristaa tätä toiset. Okei, okay, sitten tuli. Sitten voitais vaikka laittaa paita päälle. Ja mä voin samalla kertoa, että mikä tän nimi on. Tän nimi on siis Unicorn. Ja miksi tää kamera koko ajan siirtyy? Ja tää on no en mä voi sitä. Tää on siis tyttö tosiaankin ja tämä ei suostu laittamaan tätä sen vaatetta päälle millään. No niin. Näin. Tällaiselta se nyt näyttää ja sen Pepa näkyy tuolta. Ja sori, jos tää näyttää tosi sekavalta, koska mä en oikeesti jaksa editoida tätä kunnolla. Mä haluan nopeasti saada sen teille. Ja oikeesti sori, tää on kestänyt 10 minuuttia, mutta joo. Sitten voitais kädet ei ole pitskät, kun se kamera on niin leveä. Koska mä kuvaan mun padilla. Ennen mä kuvasin mun tietokoneella. Siis kännykällä. En tiedä miksi. Mutta joo, ja sitten tuo panta. Kädet. Noniin. Ja tämä tähän. Onpa vaikeaa. Sori äänensävyt. Mä laitan tän nyt yksin. No niin, täältä se siis näyttää. Pullon kera. Pistetään pullo käteen. Kivasti. No. Okei, mä laitan tän myöskin yksin. Näin. Tyhmä kamera. Näin. Tältä siis näyttää. Ei sen kummosempia. Miksi sulta paluu vettä suusta? No ihan sama. Mutta joo. Hei, mä lähden pois ja mun tuttipulta. No hei, tule pullo mukaan. Ehkä mä vierailen joskus Alpeasessin videoissa. En oo vaimo. Okei, tää video alkaisi olla tässä. Ja sori kun tää on kestänyt 12 minuuttia. Mutta tää video olisi tässä. Moi moi! Nähdään ensi videossa.